Tässäpä meillä esimerkki. Tämä on Veikkaaja-lehden mainos, jonka olen uudelleen luonut PowerPointilla, mutta sen takia keltainen pohja. Ja tässä ideana on ollut tietenkin mainostaa sitä, että miten veikkausvaroista tuetaan koulutusta ja tutkimusta ja opetusta ja näin. Mutta se, miksi tämä meillä on tässä esimerkkinä, on siksi, että meillä havainnointi esimerkkinä, tässä tapauksessa lukeminen, on aktiivista toimintaa. Kyllä. Eli kun lukija lähtee käymään läpi tuota tekstiä, niin se ei käy läpi sitä kirjain kirjaimelta eikä edes sana sanalta, vaan se lukee isoja kokonaisuuksia ja ottaa semmoisista pienistä vihjeistä vaarin, että jos siellä on ensimmäinen ja viimeinen kirjain sanassa on suurin piirtein oikein ja siinä on tietty määrä kirjaimia, jotka on oikein, niin vaikka ne olisi sekoitettuna, niin sitä kuitenkin ymmärretään. Eli tuo teksti voidaan ymmärtää nopealla lukemisella. Riittävän nopeasti, kun sen tekee, niin sen ymmärtää tajuamatta, että siinä olisi mitään ongelmaa. Se on osoitus siitä, miten aktiivista toimintaa havainnointi on, ja samalla tavalla käyttöliittymissä tämmöisellä suunnittelulla, joka voi kohdistua siihen tyhjään tilaan eikä niihin elementteihin sinällään, niin sillä on vaikutusta elementtien koolla asemoinnilla siihen, että miten se käyttöliittymä hahmotetaan. Yksi esimerkki tästä, että miten sitä käyttöliittymää hahmotetaan ja tyhjän tilan käytöstä on tässä, missä meillä on selkeästi kaksi kolmiota päällekkäin ja toisen kolmion kärjet menee mustien pisteiden päälle. Vai onko sittenkään? Itse asiassa, kun tuossa katsotaan vähän tarkemmin, niin siinä ei mitään noita elementtejä suoraan ole siinä, vaan annetaan ymmärtää, että siinä on valkoinen kolmio, vaikka mitään siitä valkoisesta kolmiosta ei ole piirretty. On vaan annettu visuaalisia vihjeitä justiinsa noilla segmentoiduilla ympyröillä ja sitten tuolla näyttäisi, että on takana tuommoinen mustareunainen kolmio. Ja tavallaan aivot prosessoi hyvin nopeasti visuaaliset vihjeet ja muodostaa sen pohjalta tulkintoja. Justiinsa tämmöiset erilaiset hahmot, niiden järjestykset tulee nopeasti aikaisemman kokemuksen pohjalta hyvinkin pienillä vihjeillä, niin kuin tästä näemme. Se, miksi tämä tässä nyt meillä on esimerkkinä, niin se on hyvä semmoinen esimerkki niin sanotuista hahmolaeista, eli gestalt laws, jotka liittyy havaintopsykologiaan, hahmoihin ja miten tämmöisiä tuttuja asioita nähdään ja miten aivot täydentää niitä sinne näkyviin, vaikka niitä ei olisikaan. Yksi esimerkki tästä on tuommoinen vanha IBM-logo, jossa periaatteessa ei ole mitään muuta kuin randomia sinistä vaakaviivaa eri kerroksissa. Mutta siitä huolimatta tuosta on hyvin nopeasti hahmotetaan, että siinä on kirjaimia, koska kirjaimet on ihmiselle hyvin tuttuja, merkityksellisiä niin kuin kuvioiden ohella. Että jos tämmöiset peruskuviot, ympyrät, neliöt, kolmikulmiot, muut tämmöiset, ja myöskin sitten kirjaimet, ne hahmotetaan aika nopeasti. Ja näitä hahmolakeja on useampia, ja me käydään niistä esimerkkejä tässä läpi, mutta nämä on tässä siksi, että näitä samoja keinoja voidaan käyttää hyvin pitkälle niin kuin käyttöliittymissä elementtien sijoittelun periaatteina. Jos nyt ei välttämättä napeista aleta tekemään niin kuin kirjaimia tähän tyyliin, mutta kuitenkin silleen, että esimerkiksi jos me asetellaan jotkut käyttöliittymäelementit noudattelemaan vaikkapa tiettyä graafista kuviota, kolmiota, neljätä, vaikka tämmöisiä, niin me tiedetään, että havaitsijan käyttäjän aivot täydentää sen näiden hahmolakien perusteella siten, että se yrittää pistää ne elementit kuulumaan samaan ryhmään tai jotenkin toisiinsa liittyviksi. Tässä on sitten tämmöinen hyvin, hyvin perinteinen optinen harha. Eli mikä noista vaakaviivoista on pisin tai onko ne yhtä pitkiä vai onko ne jossakin järjestyksessä? Jos me otetaan apuväline käyttöön, viivotin tai tässä nyt tapauksessa tämmöinen selkeästi erilainen mittaviiva,
ja liikutetaan sitä kaikkien näiden eri kuvioiden yli, niin me huomataan, mikä me varmaan jo tiedetään perinteisestikin, että kaikki nämä vaakaviivat on samanmittaisia. Mutta miksi meidän aivot sitten kertoo, että siinä voisi olla jotakin muutakin meneillä? Tässä tapauksessa vaikka tiedettäisikin esimerkiksi kokemuksen perusteella, että tässä on tämmöinen optinen illuusio, yksi viivoista vaikuttaa olevan pitempi kuin toiset. Ja syy siihen on noi väkäset, mitkä on tuossa viivan ulkopuolella, eli nämä tavallaan ulkopuoliset elementit, jotka antaa vihjeitä. Ja samaan tapaan myöskin käyttöliittymissä, ei ainoastaan ne elementit, mutta myöskin ne kaikki asiat, mitä siinä ympärillä on. Oli se sitten tyhjää tilaa tai muita elementtejä tai kehyksiä tai muita tämmöisiä keinoja, niin niillä voidaan antaa tietynlainen vaikutelma siitä käyttöliittymästä ja sitä kautta ohjata oikeaan tulkintaan sitä käyttäjää. Ja tähän liittyy nyt tämmöinen näistä hahmolaista mukavasti nimetty läheisyyden laki, eli elementit, jotka on toistensa lähellä, vaikuttaa toisiinsa ja niillä voidaan miettiä sitä myös, että onko ne samaan asiaan liittyviä. Esimerkiksi täällä tämmöinen käyttöliittymä esimerkki, kuten peer-to-peer search ja web search radiobuttonit, ja sitten on annettu tämmöisiä qualifiereita siihen hakuun. Kumpaan nämä liittyy nytten? Aika helposti voitaisiin ajatella, että se on tuo peer-to-peer search, koska ne on hyvin paljon lähempänä tätä vasemmanpuoleista ylätason valintaa kuin tätä oikeanpuoleista. Sitten olisikin mielenkiintoista, jos nämä pitäisi olla yhtä aikaa molemmille näille optioina, että mihin kohtaan nämä pitäisi sitten sijoittaa, että käyttäjäkin yhdistäisi nämä yhtä vahvasti molempiin. Pari muutakin esimerkkiä tuossa noista, miten elementit tuntuu vai kuuluvan läheisemmin samaan porukkaan, jos ne on lähempänä toisiaan kuin jos ne on kauempana toisiaan. Käyttöliittymäsuunnittelussa tätä läheisyyden lakia voi käyttää hyväksi tosiaan sillä, että jos jotkut elementit ei liity toisiinsa, niin laitetaan siihen tyhjää tilaa väliin, ja vastaavasti, jos ne liittyy jotenkin toisiinsa, niin laitetaan ne yhteen. Ja sitä kautta se käyttöliittymässä oleva tyhjä tila on yhtä tärkeää kuin ne elementit itsessäänkin. Eli ihan tuommoiset peruskirjapainotaidon asiat tuolta Gutenbergin ajoista asti, että miten sisältöä laitetaan näkymään ja miten niin kuin käyttäjän tai lukijan katsetta ohjataan siinä näkymässä tai siinä sivussa eteenpäin. Eli se on tämmöinen oma taiteenlajinsa, jossa käytetään hyväksi justiinsa näitä erilaisia gestalt law-periaatteita ja muita tämmöisiä havaintopsykologiaan liittyviä asioita. Yksi mielenkiintoinen juttu tähän liittyen, mitä me ei nyt tällä kurssilla sinänsä päästä kokeilemaan, mutta jota on mahdollista kyllä meilläkin vissiin vähän kokeilla, on sitä, että miten käyttäjän katse käyttöliittymässä seilaa ja mihin se kiinnittyy, ja katsotaan sitä eye tracker -periaatteella, ja siinä voisi sitten yhdistää näitä gestalt law -periaatteita ja katsoa, miten ne oikeasti vaikuttaa. Ne on tosiaan, eye tracking on ihan mielenkiintoinen, esimerkiksi se, että miten kulttuuripiiri vaikuttaa, se miten käyttäjä on tottunut esimerkiksi läntisessä kulttuuripiirissä se katse kohdistuu yleensä luonnollisesti tuonne vasemmalle ylös. Sieltä lähdetään hakemaan, aloitetaan tavallaan siitä ja sitten siitä eteenpäin. Taas sitten toisissa kulttuuripiireissä, esimerkiksi japanilaisessa, se on tuolla oikealla ylhäällä. Siellä lukusuuntakin on erilainen ja se vaikuttaa ihan perustavanlaatuisesti siihen, että miten sitä käyttöliittymää näkymää lähdetään ratkomaan. Ja sitten eri niin kuin, kulttuuripiirien välillä olevia käyttöliittymäsuunnitteluja on sen sitten todellakin mukava ja haastava tehdä, koska pitää ylittää kulttuurirajoja ja saada se jonkinlainen semmoinen kompromissi eri kulttuurien välillä. Ja tähän liittyy nyt tietenkin se, mistä jo puhuttiin viime viikolla, että kaikki lähtee siitä, että tunnetaan se käyttäjä, jolle tätä ollaan suunnittelemassa aina kyseistä käyttöliittymää, ja tunnetaan sen kulttuuriympäristö siinä määrin, että voidaan ymmärtää sen mentaalimalleja ja sen ympäristön vaikutusta siihen käyttäjän ajatteluun, havainnointiin, toimintaan, kaikkeen tämmöiseen. Tässä on sitten toisesta kohtaa käyttöliittymää esimerkki tai toinen optinen illuusio, miten tätä nyt haluaa ajatellakin. Tässä on tilanne, jossa monet näkee spiraalirakenteen, joka menee tuonne
syvyyteen ja toiset näkee siinä ehkä jotakin muuta. Jos me otetaan tarkasteluun taas apukuvio, ympyrä, niin me huomataan, että tässä ei ole minkäännäköistä spiraalirakennetta. Tässä ei tämän apukuvion reuna missään vaiheessa rikkoudu tässä sen heti seuraavana lähellä olevalla käyttöliittymän tai kuvan elementillä. Sen lisäksi nämä menee vähän tuolleen limittäin nuo viivanpätkätkin. Toinen apukuvio, tämä sama homma pätee seuraavallekin tasolle, eli tässä on vaan periaatteessa paljon sisäkkäisiä ympyröitä. Mutta miksi tämä voi jollekin näyttää sitten spiraalimaiselta? Tässä tosiaan suuri vaikutus on paitsi noilla viivoilla itsellään se, että ne menee limittäin, niin myöskin tuolla taustalla. Eli tausta on, ja tämmöiset niin kuin visuaaliset vihjeet on käyttöliittymäsuunnittelussa yksi osa-alue. Se, että tausta voi joko tukea sitä käyttöliittymän sanomaa tai häiritä sitä. Jossakin tapauksessa tausta. Esimerkiksi web-puolella oli sellaisia trendejä, että web-sivujen taustaksi laitettiin fotorealistisia kuvia, jotka ehkä näytti hyviltä, mutta taas sitten sen kyseisen sivuston sisältö jäi todellakin peittoon, koska katse yritti pomppia epätoivoisesti sen realistisen taustan välillä ja sitten toisaalta taas sen käyttöliittymäelementin ja sen sivuston sisällön välillä. Onneksi tilanne on mennyt nytten aavistuksen verran parempaan suuntaan, mutta yleisesti ottaen semmoiset fotorealistiset taustat oli tehty huomion hakuisia tarkoitusperiä varten, eli mainontaa, vaikuttavuutta, löydettävyyttä, kaikkea tämmöistä. Mutta meidän pitää muistaa sen yhteydessä se, että kun me puhutaan käytettävyydestä ja hyvästä käyttöliittymästä ja hyvästä käytettävyydestä käyttöliittymässä eritoten, niin se ei välttämättä ole sama kuin mitä me halutaan sitten tämmöisissä huomiohakuisissa näkymissä, mainoksissa, web-sivuissa joissakin, niin tavallaan ne kaksi tavoitetta on monesti jopa keskenään ristiriitaisia. Eli kun me tehdään hyvää käytettävyyttä, niin se käyttöliittymä ei tosiaan saisi tulla siihen käyttäjän ja sen toiminnon, mitä se käyttäjä haluaa tehdä väliin, vaan sen pitäisi olla huomaamaton ja intuitiivinen ja kaikki, millä sitä rikotaan, räikeä tausta tai huomiota herättävä tausta, niin se kiinnittää huomion siihen itse käyttöliittymään. Ja monesti myös sitten tekee sitä käyttöä hankalammaksi tosiaan. Se, mihin tämä nyt liittyy, niin on yhteen hahmolaista, josta tämä on ehkä tutumpi esimerkki. Se, että näkyykö tuossa maljakko vai kahdet kasvot, niin se vähän riippuu katsojasta ja myöskin siitä, että katsoja pystyy aktiivisesti muuttamaan omaa havainnointiaan tuossa. Eli tavallaan näkökulmaa muuttamalla tuossa voi nähdä sekä maljakon ja sitten toisaalta heti sen jälkeen kahdet kasvot. Mutta se, että kumpaa tulkintaa halutaan korostaa, siihen on olemassa omat apukeinonsa. Eli käyttöliittymässä, jos halutaan korostaa vaikka jotakin, jos halutaan korostaa tässä tapauksessa maljakkoa, niin rikotaan kasvojen muotoa ja sitä kautta korostetaan tuota maljakkoa itsessään. Tai sitten jos halutaan korostaa kaksia kasvoja, niin voidaan rikkoa tuo maljakkomuoto ja tuoda tuolla freimauksella noita kasvoja esille, jolloin siinä on todella helppoa tunnistaa kahdet kasvot. Ja tuossa myöskin tuollainen reunus on samanlainen käyttöliittymäelementti, mitä käyttöliittymissä on yleisestikin. Käytetään ryhmittelemään, ohjaamaan katsetta siten, että käyttäjä ymmärtää, että tuon reunuksen sisällä olevat elementit liittyy tavalla tai toisella toisiinsa. Jos mietitte vaikka viime viikon esimerkkeistä niitä checkbox-viidakoita, niin nehän oli muistaakseni kummassakin tapauksessa niin ryhmitelty tämmöisillä reunuksilla ja se flag tai program options teksti oli tuommoisen reunan kohdalla sitten määrittelemässä sitä ryhmää. Eli siinä haluttiin korostaa sitten sitä tulkintaa, että nuo kuuluu yhteen. Puhe on niin sanotusta figure ground -laista, eli just se, mikä tuossakin oli, että mikä on näkymässä taustaa, mikä on etualaa,
ja että se voi vaihdella. Jotkut osaa sitä aktiivisesti vaihtaa, joillekin se on vaikeampaa, mutta niin kuin sanottua, niin meillä on keinoja, millä me tuetaan tiettyjä tulkintoja tästä. Yksi tyyppi esimerkki on tuo vanha Mäkin logo, onko siinä yhdet kasvot eestäpäin vai kahdet kasvot toinen toiselta puolelta sivusta katsottuna vastakkain. Gnomen G on vähän samaa asiaa. Mutta tämäkin siis yksi hahmolaeista, jota voi hyödyntää tietyissä tapauksissa tekemään tulkintoja, mutta jonka ehkä tärkein vaikutus on just miettiä se tausta siellä myös semmoiseksi, että se ei ole häiritsevä sille käytölle. Tämä on esimerkki siitä, miten meillä on tietyt asiat jopa ihan biologis-evolutionaarisesti hardwired meidän aivoihin ja havaintopsykologiaan. Ja yksi ensimmäisistä ihmisen kehitysvaiheista on se, että se oppii tunnistamaan lähimmän huoltajansa kasvot. Joten silmien ja suun ja kasvojen tunnistus on hyvin, hyvin luontevaa kaikille ihmisille käytännössä. Ja sen takia esimerkiksi, jos kävelette tuolla lähimarketissa lehtihylly ohi, niin minkä takia lehtien kansissa on yleensä kasvoja, on just sen takia, että ne kiinnittää huomion, ne tunnistetaan ja sitä käytetään markkinoinnissa hyväksi. Eli ne on semmoinen vetovoimatekijä, joka tosiaan biologis-evolutionäärisesti houkuttelee ihmisiä. Ja samalla tavalla on muitakin tämmöisiä tekijöitä, jotka vaikuttaa. Esimerkiksi erilaiset mentaalimallit, mitä käyttäjille on muodostunut. Niistä tulee ajan mittaan semmoisia luontevia tulkintatapoja, toimintatapoja. Ja niiden rikkominen ja muuttaminen on sitten aina vaan hankalampaa ja hankalampaa. Ja vaikka me pystytään niin kun tekemään ne tulkinnat melko automaattisesti, niin joissakin tilanteissa me voidaan vähän myös häiritä sitä havainnointia. Ja tässä tapauksessa se on, että joku on tämän Jonathan Frakesin kuvan ripustanut siinä lehtihyllyllä vaikka sitten ylösalasi sinne telineeseen. Ja no ei se haittaa, siinä on silmät ja nenä ja suu ja happy face, ei siinä. Mutta jos me otetaan tämä kuva ja käännetään se oikein päin, niin huomataan, että sitä on aavistuksen ehkä manipuloitu. Kyseessä on niin sanottu Thatcher-efekti, eli tämä ilmiö testattiin ensi vaiheessa Margaret Thatcherin kuvalla, mutta me ajateltiin mennä tähän vähän nörtähtäneemmälle porukalle sopivampaa Star Trek-näyttelijän kuvaa. Tässä ehkä on tarkoituksena nyt ollut havainnollistaa eniten sitä, että jos me rikotaan niitä käyttäjän päässä olevia totuttuja malleja vastaan käyttöliittymäsuunnittelussa ja toteutuksissa, niin me ollaan käytännössä tekemässä käyttöliittymällistä vastinetta tästä kuvasta. Ei kannata. Jos nyt jollakin oli vielä epäselvää, niin ei kannata. Joo, kyllä. Vaikka tuntuisi, että olisi hyvä syy sille, niin ei oikeasti ole. Ainakin kannattaa testata oikeilla loppukäyttäjillä, ennen kuin kuvittelee, että se suunnitteluratkaisu on, joka on todella erikoinen ja innovatiivinen, olisi jotenkin parempi kuin joku sellainen suunnitteluratkaisu, johon käyttäjät on tottunut. Eikä se tarvitse olla senkään ihmeellisempi kuin, että esimerkiksi meillä on dialogeissa OK cancel näpit väärinpäin, jos me ei olla tiedostettu sitä käyttöympäristöä, mihin käyttäjä on tottunut. Mäkissä, Windowsissa OK cancel menee defaulttina toisinpäin, ja jos me yritetään vaikka Mac-maailmasta tuttua nappijärjestystä pusken Windows-käyttäjille, niin se voi jo olla vähän tämmöinen, että silmät on kääntynyt naamassa väärinpäin. Joo, tämä on tämmöinen hyvä esimerkki monellakin tapaa. Eli toisaalta tämä on esimerkki siitä, mitä tapahtuu, jos käyttöliittymässä ei ole tyhjää tilaa, tai jos on tyhjää tilaa, niin se on vähän väärässä paikoissa. Eli tuossa noiden eri elementtiryhmien välillä ei ole semmoista hengitystilaa ollenkaan käyttöliittymällä, ja sillä myöskään sillä käyttäjällä ei ole tilaa hengittää. Ja se tekee tuosta käyttöliittymästä hyvin hälyisen ja hyvinkin semmoisen. Ja tuosta on hyvin vaikea löytää yhtään mitään, ja vaikka tuossa jonkun verran tilaa onkin sille varsinaiselle
sisällölle ja toiminnalle, niin vaikka silloin sitä tilaa olisi enemmänkin, niin sitä huolimatta olisi hyvin hankala käyttöliittymä käyttäjän kannalta. Sitten myöskin tuo on hyvä esimerkki siitä, mitä tapahtuu, kun järjestelmän käyttöliittymään lisätään aina vaan uusia ominaisuuksia, eli tämä on Microsoft Wordin vanhan käyttöliittymäparadigman mukainen, eli aikaisemmin oli ikoneita tuolla käyttöliittymässä, joista valittiin erilaisia toimintoja, ja niitä sitten ajan myötä lisättiin ja lisättiin tuonne käyttöliittymänäkymään, kunnes se metafora, se paradigma kaatui omaan mahdottomuuteensa, ja siirryttiin nykyiseen paradigmaan Office-käyttöliittymässä, eli semmoinen ribbon-tyyppinen käyttöliittymäparadigma, eli siellä on tämmöinen nauha, johon sitten tulee näkyville erilaisia toimintavaihtoehtoja sen mukaan, mitä tuolta valikosta on valittu. Eli sen sijaan, että siellä on pudotusvalikkoja ja sitten on erilaisia ikoneita, niin siellä on tämmöinen uudenlainen paradigma, joka toimii suurella joukolla toimintoja paljon paremmin kuin toi entinen. Eli kehitys kehittyy myös näissä asioissa. Kokonaisuutena, yhteenvetona muistetaan, että käyttöliittymät on kokonaisuuksia. Ja käyttöliittymät on toisaalta paljon pieniä elementtejä yhdessä. Mutta niiden käyttöliittymien kokonaisuus on kuitenkin isompi kuin se osatekijöittensä summa. Ja se on myös osatekijöittensä summana isompi kuin pelkkä kokonaisuus. Eli tässä on tämmöinen hermeneuttinen kehä tavallaan olemassa. Eli käyttöliittymiä pitäisi tulkita ja katsoa niin kuin aina välillä kokonaisuutena, välillä mennä sinne yksityiskohtatasolle ja taas takaisin, ja miten nämä vaikuttavat toisiinsa. Ja tässä on tämä lainaus, että lopetetaan ennen kuin alkaa kuulostaa turhan jodamaiselta, niin se on tuolta lähteestä, mutta tässä myös on kova vaara siitä, että alkaa tulla tämmöinen niin kuin humanistisen tutkijan kuulonen viesti aina päälle, mutta tämä on hyvin ihmiskeskeistä, tämä käyttöliittymien suunnittelu ja toteutus kuitenkin, että ei siinä mielessä mitenkään pois oikeasta.